Hei, joku lataa asetta nyt. Vaihdaanko Kristinille longscopein? Totta kai se vaihtaa. Etteis 3, voi hitto. Mielestäni se oli ihan hyvä diili. Täällä on joku pelaaja. Ammu pois. Nyt vankilalla. Kuoliks? En vielä, ne tähtää. Nyt ampuu. Vankilalla. Kyllä mä näen sinne, mutta on ihan Joo, turha siellä on kansella jätki. vai? Ulkopuolella. Mua Taas. yrittää ampua. Yritti ampua mua tuolta yläikkunasta. Mä oon nyt tässä vankila. Joo, älä mene sinne vankilaan. Ootteko sä missä? Mä näen vermusut siitä. No mä oon nyt tässä telttakylällä. Mä tuun mettää pitkin sinne päin. Ja mä oon tässä päätyseinällä. Ja on siinä yläikkunassa on vasemman puolella on yksi tyyppi. Ei ainakaan näy ylös. Katsoks kuka suoraan? Missä oot? Mä otan vettä reunassa. Mä yritähän Simona kikkailla täällä, niin en pääse minnekään. Ei näy liikettä yläikkunassa. Kyllä ne on siellä, ne huutelee mulle koko ajan jotain. Hi friendly. Joo, sanon vaan, että niin varmaan yritti just tappaa meikäläisen. Mm. Avaa ovi, niin mä näen. Pystyykö sitä aukasta? Ei. Miten mä pystyn aukasessa silleen, että mä oon ite kuollut? En mä tiedä. Juokse... Noniin, Hei, ovi onks siinä auki. kulmalla ainakaan ketään? Ammu. Mäkin ammu. Mä se riitä. Eiköhän. Liita näkee olevan. Yläkerras on. Niin on, mä näen. Yritti mua ampua. Vaihdetaan sijaintia. Toinen kuoli. Hyvä. Siellä on vielä yksi. Mä juoksen tohon ulkoseinälle. Nyt mä oon tässä huoneessa. Se lokkas ulos. Se varmaan kiertää selkää. Ei se ainakaan ulos oo tullut sieltä. Nyt se tuli ulos. Menneen vankilaan. Sinne päin meni. No. Mä menen sieltä, että mä näen nuo yläikkunat, jos se innostuu jäämään siihen ihmetteleen, niin mä losautan kuuppaa. Ammu selkää. Niin onkin. Nyt se on vankila takana. Ei, nyt se menee takas etuovelle. Se kävi Joo, se kävi kurkkaa tosta ikkunasta, on sillä ketään. Ei näy yläkerran ikkunassa vielä ketään. Joo. Mä näen ton oven. Yläkerran ikkunasta mä näen ton oven tonne yläkerran huoneeseen. Ovi on vielä kiinni. Koita ampua sen tohon yläkertaan. Mistä sä ammut sitä? Vastapäätä. Ei kannata ampua. Miksei? Nyt Pitäähän se se sapekki tappaa. saa varmaan tapoa. Niin joo. Se jää istumaan sitten tonne, jos se saakkaa sitä. Nee. No nyt se on yläkerrassa. Tulee kohta alas. En mä näe sitä. Mä tuun sinne päin. Meni lennonjohtoon päin. Mä tuun kanssa. Osuma. Kuoli.
Mulla ois toi parakas. Mennäänkö sinne päin? Joo, kunhan Vermu syö rauhassa. Niin. Joo, mennään. Edes. No, varo, mulla on kirvaskäys. No niin, siinähän se oot. Vittu. Teille ei ole pärjännyt. Hei, tuohon lyöksee 2 jätkää, saatana. Ammu. Hirveä tuli täys. Toisen sain, toinen juoksi talon taakse piiloon. Marvis, tyyppejä edessä. Häh? Tyyppejä tulee edessä. Älkää kuolkaa. En mä näe ketään. Älä ammu vielä, anna tulla lähemmäs. Joo. Tuleeko se edes tänne päin? Kohta kuluu 2 laukausta ja me Mä kuollaan. otan vasemman. Niin Ampuu nyt. Aika hyvin. Se oli tyylikäs. Ei niillä kyllä mitään oo. Toi oli niin täydellinen. Ai te voitte 2 samaan aikaan. Joo. Olis maissa, niin sit se rupes puukolla hakkaamaan. Joo. Nyt vait. Missä se? Tuolla talossa, missä mä olin. Kuolitko? Tuolla huoneessa. No, mä saan... No, käy ottaa sit sieltä.